Zevce. Adamski. Vapile liukuu sinne myöskin, Komarova pääsee kiekkoon, Komarova ja sitten Jesse Joensuulle. Joensuuhan vaihtoi Pohjois-Amerikan taalakaukalosta täksi kaudeksi Ruotsin pääsarjaan. Hän on HV-pelaaja, sitten hyvä jättö tulee ja loistava suoraistilanne tulee ja siitä tulee maali. Kyllä, eipäs tulekaan. Täällä oli jo varma, että siitä tulee maali, mutta niin se vain kumma on, että maalin kulmalla on vielä sillä Janne Pesosen kädet jähmettyivät. Sen verran entäs nyt sitten, nyt on maali, no niin. Nyt on kiekko maalissa, siellä on Jarkko Immonen, joka nostaa kiekon maaliin, eli ensin minä on Janne Pesosella loistava maalinteko paikka ja kun täällä on nuolaisin ennen kuin tipahti, niin selkeä tulee Jarkko Immonen taustalta ja pistää kiekon reppuun. 3.29 ottelun ensimmäistä erää on pelattu ja Suomi menee 1-0 johtoon. No niin, nyt saadaan sitten vähän räväkämpi alku kuin konsanaan Venäjä-ottelussa. Tässä tulee vielä uudelleen sama tilanne, eli sinne maalin kulmalle loistavasti Jarkko Immoselle ja Jarkko Immonen. Ja katsokaa, mikä lättö sieltä nassahtaa. Jälleen Immonen hakeutuu loistavaan maalintekopaikkaan ja nostaa sinne maalikattoon komean maalin ja tällä tavalla Suomi tällä maalilla 1-0 johtoon. Se on Jarkko Immosen toinen tehopinna tässä turnauksessa. Mikael Granlund läpyttää sieltä tutulta paikalta jälleen kiekon Immosen lapaan ja 1-0. No, meikäläisen hiuspehko kammataan kaksi kertaa vuodessa, joten ykköskiinnitys saattaa olla myöskin minulla. 1-0 tilanteesta Suomen johtaessa lähdetään otteluun toiseen erään ja välittömästi Peter Nedved tuo kiekon Suomen alueelle. Ruuhaa Nedved Irgel ja sitten Martin Ševčin laukaus ja sekin pystyy kuitenkin suomalaispuolustajan jalkaan ja siitä nopealla kaarnalla kaata vastaan Suomi tulee vastaan hyökkäykseen. Sieltä odotellaan jälleen, että maalille liukuu Jarkko Immonen ja liukuu sitten saman tien myöskin kiekon häkkiin. Jälleen siinä on sellainen tilanne, että onko siellä Janne Pesonen lopulta, joka sinne sitten maalille menee. Katsotaan vielä uudelleen, mutta kyllä oli taas, oli makoisa alku. 25 sekuntia ainoastaan ennättää pelata ja kyllä se on Janne Pesonen, joka sinne liukuu. Eli siinä taas odotetaan sellainen puoli hidastettu hyökkäys ja todella upeasti kiekko tuodaan sinne alueelle. Ja katsokaa, kuinka sinä ajaudutaan maalille. Noin. Ja sinne menee sitten Janne Pesonen. Ja se on Jarkko Immonen tällä kertaa, joka malttaa mielensä. Ja 25 sekuntia ainoastaan ennättää erää vanhentua. Siinä käy nyt pikkuisen munkki kieltämättä Suomella, koska kiekko kimpoaa siinä matkalla myöskin tsekkipelaajan lavasta. Ja niinpä se sitten yllättää myöskin hivenenä maalivahti Jakub Stepanekin. Mutta kyllähän se selvää on, että tämän parempaa alkua tähän ei voi paljon saada. Ja Suomen ykkösnyrkki näyttää nyt sitten ottavan, voisiko sanoa, johtavan roolin täällä. Ja sitten tulee Juha-Matti Aaltonen, seuraava kuti pamahtaa yli maalin ja saman tien Välivaara palauttaa kiekon takaisin sinne tsekkimaalin taakse. Paras mahdollinen alku Suomen joukkueelle ehdottomasti. Tämä oli 20-25. Ehdittiin pelata ja sitten jo vuorostaan Niko Hoviselle laukaus ja Hovinen nappaa sen haltuunsa myöskin. Vielä kerran sama tilanne uudestaan. Immonen malttaa odottaa ja sinne liukuu sitten jaa. Kyllä siinä kiekko kieltämättä pomppaa todella ihmeellisesti ja näköjään Immoselle se lopulta merkitään se maali. Eli sinne ei Pesonen sitten kuitenkaan pääse väliin, vaan se Jarkko Immosen laukaus painuu tsekkipelaajasta maaliin. Näin se lopulta tuomitaan, koska niin kuin hidastuskin kertoo, niin siinä se matkalla osuu tsekkipelaaja ja yllättää tsekkimaalivari. Mutta maali kuin maali, mitä sitä nyt arvomaan sen enempää, kunhan niitä maaleja vaan syntyy. Maan ja tsekki vastaan hyökkää sen Novotny. Numero 29 Jerzy Novotny, joka hänkin on 4 kautta pelannut Pohjois-Amerikassa. Nakutti pelaamillaan kausilla 51 tehopinnaa, mutta tässä ottelussa vielä Novotny on ollut melkoisen pimenossa. Tämä KHL:ssä hän tämä kasahstanilaisjoukkueen Baris Astanassa. Kiikuu Granlund maalille, loistava syöttö Pesoselle, oi oi oi, mikä maali! Nythän tämä alkaa näyttää jo oikein kunnon meiningiltä, nimittäin siinä tulee taas maaginen syöttö. Granlund liukuu maalille ja Pesonen löytyy täysin vapaasta paikasta. Ja kun 12.21 on erää jäljellä, Suomi menee ottelussa 3-0 johtoon ja nyt se merkitään kyllä Janne Pesoselle. Oli todella makoisa maali ja katsokaa miten se taas järjestetään. Niskala avaa laitaan. Ja sieltä tullaan sisään, Granlund leikkaa keskelle ja Pesonen tulee taustalta ja nostaa kiekon pömpeliin. 3-0. Siinä vielä kerran sama tilanne. Ai ai, tätä on herkku katsella. Ja kyllä Suomen ykkösporukka on ollut nyt hurjassa vireessä. Siihen merkitään
Immoselle ja siihen merkitään Niskalalle tehopisteet. Ja Immonen on varsinaisissa liekeissä myöskin tässä ottelussa Pesosen kanssa. Ja nyt tämä ykkösporukka, jos puhutaan siitä, että minkä takia porukka pidetään kasassa. Sama porukka, mikä MM-kisoissa oli, johon tässä ensimmäisen pelin jälkeen osassa. Tiedotusvälineitä oli jo itkua ja parkua siitä, kun homma ei oikein toimi ja kuinka Granlund on floppi ja kaikkea muuta siltä väliltä. Ja nyt tämä porukka on sitten vastannut huutoon ja haasteeseen, jämättänyt 3 maalia Tšekin verkkoon. Peli on 3-0 ja kun Hovinen torjuu, niin siinä on tämä homma, mutta siitä tulee myöskin tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Vielä kerran saatte nautiskella tästä. Loistava avaus sinne Niskalalta ja katsokaa Immosen syöttää. Koko tsekki porukka liukuu sinne maalille, koska sinne on menossa Granlund ja takaa tulee Janne Pesonen. Ja rystypuolelta pommittaa maalin kattoon numeroiksi 3-0. Vatanen ja juuri sitä itseluottamusta uhkuen Vatanen tässäkin tuo kiekon tsekkialueelle. Immonen pitää viivan kiinni. Ja sitten pistää rauhallisesti Granlundille, joka ei kiekkoa nyt vielä heti saa haltuunsa, mutta pitää sen verran hallussa kuitenkin, että pyrkii pelaamaan toiselle puolelle. Sinne joutuu jälleen Immonen vähän viilettämään. Pesonen saa taas laavan peräänsä. Sitten maalitessa täysin vapaana Granlund. Ja lähtee nyt kuitenkaan laukomaan sinne, vaan rauhallisesti pelaa tilanteen loppuun saakka. Ja sitten tulee loistava syöttö ja tulee loistava maali. Näin siinä jälleen Granlund, että sillä tavalla ilmiöväinen pelaaminen, että hän oli maalin ylkällä kyllä vapaana. Siinä olisi jo moni kaveri yrittänyt laukaisua itse, mutta Granlund on ihan eri mieltä. Ja näin, kun 8-0-3 on kolmatta erää jäljellä, on neljännen kerran laatta jo siellä Jakub Stepanekin selän takana. Ja ylivoimamaali, ja millainen ylivoimamaali. Katsotaan nyt tätä Granlundin touhua, juuri näin. Ei hosuta. Ei heiluta, vaan annetaan loistava passi sinne puolustajan paikalta nousevalle Janne Niskalalle. Ja Niskala saa lyödä siinä rankeen lukkoon ja saa tömäyttää kiekon häkkiin. Oli kerta kaikkisen hieno maali jälleen. Janne Niskala maalin tekijänä, Niskala maajoukkueen 13. maali. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä maestro Granlund on tässä ottelussa ollut ilmiliekeissä. Jos tosiaan joku erehtyi vähän sanomaan ensimmäisessä ottelussa sitä, että pojan peli ei toiminut, niin kyllä tässä on ollut huikeita näyttöjä kyllä Granlundin pelin luvusta, niin kuin edellinenkin tilanne oli. Ja Lukas Sip ja Tomas Moitsis, mutta taululla ovat kylyt 4-0 numerot.